asia, me sivellään kallio, työkalut lentää pitkin mantuja, otetaan kylmät ja kerätään ittemme. Illan tulle peitetään jättämme maan tasalle eilisen työt, kiristetään vyöt ja aloitetaan alusta. Rovotaru ikävä, onko työelämä vai mitä sä oot mennyt tekemään? Tämä on teesi, tee seitsemisten manifesti. Älä tuu neuvomaan, kyllä me osataan, tämä on teesi, tee seitsemisten manifesti. Aina kun ryhtyy, mistä ryhtyy? Mahdottoman tehtävä, toivoton yritys, noutumisen värittämä tolkuton räpellys, mikä tässä mättää, no virhe on kuvissa. No ja meillä on kuvia, virkamien auto, siinä se seisoo ja siellä se vetää meidät alkoo keittoa. Tänään ei pojat, ei näin voi teitä, huumen nipinapin elos myrkytysoireita. Teesi.